Täytyy kääntää vaan pyörän ja koettaa saada se keula kääntymään tän päin. Ei se enempää muuten rikmä se takalasi. Ei, mutta mä viitin sitä kattokin palottaa. Joo, se pitää paikkaa. Tälläkin pakkasella se voi napsahtaa aika helposti. Täytyisikö sitä koettaa lykätä tota keulaa? Ei kiänny! Takapyörät on niin hyvässä tuopassa, että ne estää sitä kääntymään. Joo. Tää on näin jo. Nyt pyörät toisinpäin, jos saa kääntymään vaan. Joo, menee noin köykäisesti. Sitten se tehostin pitäis olla. Joo. Uudestaan. Menee ohikin jo. Kohta on sivulasipasta. Ketä sitä yritää? Kääntymään tänne. Joo, vähän takapyörää vaan. Moto Olli. Kohta. Ai pillu! Sä paalaat se auto kun ihan huolella. Antaa peilin kuule hajot kohtaan. Toi on hyvä homma. Olli, yrit saat tulemaan tän se auto. Häh? Yrit saat tän se. Et sä saa sitä menemään takaperin sieltä. En mä nyt tästä paljon taappäin meinannutkaan. Hyvä! Vittuilevat, niin ajanpa eteenpäin sit. Sanoisinko?